Aurinkoinen syyspäivä New Yorkissa, kello lähenee aamu 9. Lentokoneen kova ääni kiinnittää meistä. Matkustajakone syöksyy World Trade Centerin pohjoispuoleisen torniin. Kone repii seinää kerroksien 95 ja 103 välillä. Jo tuhannet olivat ehtineet työpöytiensä ääreen. Tuskin on ehditty käsittää, mitä on tapahtunut, kun taivaalle ilmestyy jälleen lentokone. Nyt myös eteläinen torni on liekeissä, vain 15 minuuttia ensimmäisestä iskusta. Osa tulen yläpuolelle jääneistä päättää mieluummin hypätä kuin odottaa liekkeen saavuttavan ylimmät kerrokset. Mutta tuho ei lopu tähän. Kaapattuja koneita onkin 4. New Yorkin tapahtumat toistuvat pian Washingtonissa. Matkustajakone on syöksynyt Pentagoniin, puolustusministeriön päämajaan. 4. kone taas putoaa pellolle Pennsylvanian Shanksvilleen, eikä näin koskaan pääse päämääränsä, jonka uskotaan olleen poliittinen kohde Washingtonissa. New Yorkissa tapahtuu jälleen, eteläinen torni romahtaa. Ja reilut 20 minuuttia myöhemmin pohjoinen. Tornit oli rakennettu kestämään lentokoneen törmäys, mitä ne eivät kestäneet oli kuumuus. 91 000 litraa kerosiinia ja 1000 asteen lämpötila sulatti tornien teräkset tukirakenteet. Lopulta jäljellä ei ollut muuta kuin kasa raunioita ja paljon pölyä.